Täällä on vaihto menossa. Täällä on vaihto menossa. Se tietää. Hei! Tuomari, täällä on vaihto menossa! Hei! Uudestaan! Tuomari, pallo! Ei se voi uusma pallo. Ei, tuomari, virhe, tuomari, pallo. Vaihto oli menossa. Joo, nyt jatketaan vaan. Tuomari, pallo, aivan saa vaihtoa. Ei, sä voi sitten keskeyttää. Ja tilannetta voi keskeyttää. Ei voi aloittaa. Ei voikaan. Tää on uusi aloitus. Asiakkaan päädystä ylitä. Paljonko Tero oli? 4-4 on. 1,5 minuuttia show kesti. Päällä pois, ei. Myrkki lasketaan päällä pois. Nyt tytöt onnistuu se sivuraja. Ei no! Haista nääkään vaan mieltä. Ei ollutkaan. Niin mitähän? Kädet vaan. Rauha nyt. Niin, älä jää vaan huutamaan. Rauhuttaa vaan. Jenta! Toivottavasti, kun asia pysyy viivassa tässä. Sitten kun se lähtee, niin saman tien. Sitten kun vapari lähtee, niin lähdet tekemään kierto. Pitää suora. Katin olisi hyvä pysyä viivassa. Tule pois, Jaska! Noin ylös! Hyvä muuri! Hyvä tulee! No niin, paine! Onko tässä peli menossa vai ei? Sofia, sä teet tänään maalin, mä oon ihan varma. Tuo linja seuraavasta sit vaihdetaan. Seuraavasta, joo. Halu vaan, hyvä ja uutta putti. Vaihto! Mä menen vielä. Sofia täältä! Tulkaa täältä näin. 4-9. 4-9 on pois. Ei kun minuutit. Kuka tulee pois? Katsotaan. 20 pois. 18. Sofia, nyt
Voi voi voi. Lähelle. Pois. Jatkuu! Tatti pois vaan, pois vaan! Ei vaan mennä vaan. Niin liikkeet. Mites tää nyt näin menee? Loistavaa ja joo, loistavaa Linne, aivan huippu. Linja. Jälkipeliä. Tuomari. Tuomari. Kaffi, seuraava. Lähelle. Omilla pidetään nyt. Toinen laita! Onneksi meillä on noin hyvä puolustuslinja.
Viimeisiä vaan pitkällä vaan, siellä on niin huono kenttä, että siellä voit pelata. Maalin puolelta. Kiire puolustamaan paitsi. Keskikenttä alas kaas, nyt pitää olla sieltä tekemään töitä. Paljon? 13. Nyrkki on! Vaikka siellä nyrkkinä vaatii? Nyrkki! Joo, joo, nyrkki saa kaatua! Nyrkki! Nyrkki!